Hello, hello, hello! Lähdetään liikenteeseen siitä, että otetaan tämmöisen pitkän listan kavereita, ketkä on pyytäneet. Nimittäin täällä on Eeva Mikkonen, Tuija Niinisalo, Annele Leppälä, Marko Louhelainen, Tuija Venäläinen, Arvi Vuola, Megapaula, Vaarasaara, Risto Hokkanen, Sinikka Hietaharju, Aki Eskelinen. Tää koko porukka, kaikki pyytäneet Aira Samulinia. Okei, lähdetään siis Aira Samulinia liikenteeseen. Voi, tää on aivan ihanaa. Voi, kuulkaa tuota, mun on sanottava näin 90-vuotiaana, niin on jo vähän hopeaa hiuksissa ja rautaa hampaissa, on kiviä munuaisissa, sokeria veressä ja lyijyä jaloissa ja ihan loputon tämmönen luonnon kaasuvarasto. Mutta se on ihana, mennään ristiaskel, hyppy, hyppy, hyppy. Näin on, joo, ja mikä ihaninta on se, että mun on sanottava, että minä en ole siis vanha, ei, en ole, minä olen vain antiikkia, joo, ja voin sanoa, että minä olen kuin pakastetorttu. Joo. Eräpäivä on mennyt aika päivää sitten, mutta vieläkin kelpaa. Näin on, joo. Oi, miten ihana, joo. Näin on. Loistavaa. Näin päästiin aloittamaan Airalla, joka on ollut siis yksi näistä toivotummista hahmoista ehdottomasti tuossa, kun katsoin, mitä kaikkea täällä on toivottu. Hei, niin homman nimi on se, että Jarno Virta on toivo monta kertaa. Samoin Anne Mylly, Ilmo Lounasheimo, joten tehdään tämmöiset pikaimitaatiot. Ilmo Lounasheimo siis. Ja tervetuloa. Ja siellä on sinisessä kulmassa Larry Spinks. Larry on erittäin voimakas kaveri, harjoitellut loistavaa oikeaa suoraansa. Ja kohta alkaa ottelu. Toni Kokko ja kumppanit on pyytäneet Iiro Seppästä. Täältä tulee. Hyvä. Tervehdys kaikille. Mä olen itse asiassa ensimmäinen eurooppalainen taikuri maailmassa, joka on tehnyt Suomen kiertueen. Hyvä. Elikkä täytyy sanoa, että itse asiassa David Copperfield yritti ihan tätä samaa korttitemppua, jonka mä nyt tuun tässä tekemään. Elikkä tää on huikea temppu. Siellä oli 3 korttia. Voin kertoa, että yksi näistä, kukaan ei arvaa, että minkä mä tuun näistä valitsemaan. Hyvä. Sanotaan näin, että mä uskon, että tässä yksi näistä 3 kortista on herttakymppi. Hyvä. Mä en mitenkään pysty sitä näkemään. Hyvä. Oho. Mä nytpä sekoitan nämä kaikki 3 korttia ja väitän, että herttakymppi on tuossa. Hyvä. Voin kertoa, että David Copperfield ihan samaa temppua toisessa päivänä ja oli lähellä hukkua. Hyvä, oma oksennuksensa. Hyvä, jes, Iiro Seppä siis Tonille, Kirsi Julkoselle ja kumppaneille. Jarmo Halmeenkari löysi Eli Aleniuksen. Eli Aleniuksen oli aikanaan erittäinkin kaveri, joka oli erittäin persoonallinen ässä. Arne Saarista pyysi sekä Jarmo että Mäkisen Anne. Arne Saarinen ole kaveri, joka hänet tuoprottali ja hänellä oli sellainen jotenkin korkussaampi ja siihen sävä assa. Immosen Marko pyysi Kolumboa. Okei. Okay. Siinä siis jatketaan tätä pikaimitaatioita. Munamiestä pyysi Marjo Piispanen. Pieni muna, suuri sielu. Se oli munamiestä. Ei, Mika Välikoski heitti hyvän. Heitti mulle Jakke Björklundin. Jakke Björklund, stand-up-koomikko. Loistava hahmo munkin mielestä, ilman muuta. Mun mielestä stand-up-koomikoista mun täytyy tehdä ihan oma settinsä, missä on. Mutta Jakke! Suomalainen mies, kun on saunassa. Onko se näin? Ei. Suomalainen mies sanoo, että sun täytyy heittää vettä. Joo, näin on. Jakke Björklund, loistava hahmo. Minäkö pieni? Ja Maradonan näköinen? Leena Kärki pyysi, onks Viljoa näkynyt? Heikki Kinnusen hahmo. Sehän oli vaikka, hei, onks Viljoa näkynyt? Aha. Niina Saromme heitti hyvän. Tero Karhu. Tero Karhu, mainio mies, joka on ollut sekä tuolla Ylen puolella selosti foodista ja sitten nyt ollut tuolla Huomenta-Suomessa ja muussa. Tero Karhulla on hyvä tyyli. Tervetuloa tänne Huomenta-Suomen pariin. Meillä on tänään täällä erittäin hyviä vieraita, erittäin persoonallinen älkä sekä myöskin painottaa paljon eri sanoja. Erittäin paljon painotuksia. Hei,
Tästä tulee pitkä lista. Tulee pitkä lista, nimittäin tämmönen jengi. Vesa Nuoraho, Sanna Saravesi, Panu Manninen, Seija, mikä poina sun Georgis, oli Niko Kaitilaa, Tomi Vaasteni, Tuomas Virkkulaa, Jani Nokkodemäki, Merja Puusto, Mikko Virrasta, Teemu Helmani, Juha Sivusta, Mauno Malaa. Kaikki pyysi lisää Ville Haapasaloa, ja Ville Haapasalo on tämän päivän sanallasku, joten saamani pitää. Ville Haapasalo, tervetuloa. Как дела? Добрый вечер. Как девушка радио? Да. Hyvät ystävät, oikein mukavaa iltaa teille kaikille. Olen rakastunut näihin venäläisiin sanalaskuihin. Otetaan yksi. Venäläinen sanalasku kuuluu seuraavasti. Радио, как снегу, не награда, где-то шкрада. Как не мог, не на шкрадяла, когда шкабью рада. Ja tämä sanalasku on tietenkin suomeksi. Avioliitto on kuin rieska. Lauantaina se on hyvä, mutta maanantaina tekee mieli ruisleipää. Hyvät ystävät, tämä ohjelma on 30 päivässä olohuoneen pöydän ympäri. Sitä ennoitetaan kuitenkin votka. Kippis. Mutta hei, nyt siis homman nimi on se, että joka päivä tarkoituksena on siis purkaa tuolta noin top 25 listalta yksi hahmo, jonka mä opettelen ja sitten teen siitä imitaation. Ja nyt sitten Uuno Turhapuroa on pyydetty hyvin paljon, joten tehdään Uuno Turhapuroa imitaatio ensi esitys se tulee tässä. Ai, tilulilu, se on kuulkaa näin, että Sörsjössön ja Härski Hartikainen lähti Espanjaan. Ja kuulkaas nyt siis, se on sillä viisi, että kun ei ole työtä, niin ei pääse johtajaa Turhapurokaan lomalle. Se on nimittäin kertakaikkiaan stressaavaa, kun ei ole työtä, niin ei ole myöskään lomaa ollenkaan. Mutta näiden aikoina on ehdottomasti hyvä, että meikäläinen on myös diplomiviulisti kirjekurssilta. Ja voi sanoa, että jaha, nyt muuten pikkasen rupesena vaimo kipi, tuoppa tänne nyt ottaisin yhden täyten pullon keskiolutta. Siihen tuli nyt vaimo seisoo tuossa, ei näy kuvassa, mutta seisoo kovasti tuossa nyt. Voisi sanoa, että hän on kaunis nainen, mutta ilme on kuin petolinnun perse, tilulilulii. Siinä oli Uuno Turhapuro teidän pyynnöstänne. Mutta niin, Matti Vanhanen, meidän puhemies. Mitä sanoo Matti tästä tilanteesta? Matti Vanhanen, tervetuloa. Kyllä sanottava, että puhemies on tässä ihan täysin jäänyt nyt paitsiaan. Että tässä on tullut nyt pääministeri ja presidentin show ja kyllä tässä vaiheessa on myös puhemiehen otettava kantaa ja ehkä tässä on laitettava niin sanotusti korttakekoon ja itse sanoisin näin, että minun panokseni on minun mielestä meidän täytyisi alkaa puhua nyt soronaviruksesta. Siinä on kuitenkin se on se ensimmäinen kirja, se on soronavirus. Että tämä on minun panokseni tähän. Ja toinen kun puhutaan siitä, että tulee laittaa kortta kekoon, niin vuonna 1996 puhuttiin, että oliko minulle lautakasa. Oliko lautakasa ja sitä käsiteltiin, mutta voi sanoa, että lähimpänä lauta oli silloin tyttöystäväni Susa Ruusunen. Mutta hän nukkuu nykyään Ruususen unta ja voi sanoa, että minä ne puhemiehen sanoisin, että voi tässä kriisitilanteessa voi kertoa, että itse asiassa minulla on tuo lautakasa edelleenkin olemassa ja nyt voi sanoa näin kun on tällainen tilanne, niin voi sanoa, että tämä lautakasa tulee tarpeeseen. Eli siitä voidaan rakentaa nyt kaksi kenttäsairaalaa, ilman muuta rakentaa kaksi kenttäsairaalaa tästä lautakasasta. Siitä on hyvä jatkaa. Ja muistakaa tästä, että se on soronavirus, puhutaan soronasta, koska se on minun panokseni tähän puhemiehen panos. Näin on. Hienoa, kiitos. Hienoa, mahtavaa, että Matti Vanhanenkin halusi pistää oman panoksen tähän pöytään. No, tuossa mainittiin äsken jo presidentti Niinistö, Niinistöä pyydettiin erittäin paljon, voi sanoa joka ilta myöskin käymään täällä, joten presidentti Niinistö, Sauli, tervetuloa.
Jep, jep. Hyvät kansalaiset, metwurstit. On sanottava, että itse asiassa ajattelin tuossa viikonloppuna, että käväisin nopeasti koronatestissä. Mutta tullessani Meilahteen oli siellä isot kilvet, joissa luki hus hus. Ja ne karkoittivat minut välittömästi pois, koska näinä päivinä jokaista kylttiä tulee uskoa. Ja tuossa samalla kun pääministerin kanssa kävin keskusteluja nyrkistä ja tarjosin hänelle nyrkkiä, niin voin kertoa, että tapasin koko Marinin perheen. Siinä oli Sanna Marin sekä hänen serkkuunsa sukellusta harrastava Submarin. Ja hänen veljensä oli hyvinkin vatsaa rauhoittava Samadi. Ja ehkä hänen isänsä, isällään oli, tai siis itse asiassa se oli hänen serkkupoikansa hyvinkin rasvaiset jutut, hän oli voimariin. Ja nyrkki ei mennyt läpi hänen veljeltään, joka oli toisin ajattelija Kom-Marin. Mutta voin sanoa, että nämä Marinin perhe tuli hyvin tutuksi, kun kävimme tätä nyrkikeskustelua läpi. Jep, jep. Viime viikolla kovin paljon tykättiin siitä ja pyydettiin, että saisiko, me pistin ihan pienen pätkän Arttu Viskaria, että saisiko Arttua lisää, niin ilman muuta. Mä jätin kertoa, että Arttu Viskarin soundissa on musta aika hienoa se, että siinä on sellainen tietynlainen nasalius, mutta sitten on myöskin huokosuus, eli päästään niinku ilmaa läpi ja sitten on niinku rintasointia, että on niinku botnee siellä. Ja tämän pidemmittä puheitta, niin ei muuta kuin tästä jo mennään. Arttu Viskari ja Tuntematon potilas. Mun koti murtaudutaan joka yö. Mä oon varma, et no nää bändin jätkät lähtiessään oven kiinni lyö. Ja stumppaa sohvatyyn Boston sätkät. Nää jätkät tekee mulle kepposi. Pönttöön virittivät elmukelmun. Oli vienet jopa paperin. Tilanteen se teki aika velmun. Timo joi mun olut kolpakon, Toni käänsi multa lompakon. Näistä ketkuista vihdoin mun eroon päästävä on. Nää jätkät on kun lapsia, tuo mun hiuksiin harmait hapsia. Miks mulla ei oo niihin yhtään mitään tatsia? Kuule mun toive, mä haluan pois. Enää bissejä stressinen jois. Olen jo nähnyt bändielämän. Tulen hulluks vielä enemmän. Kuule mun toive, mä haluan pois. Eikä lauluni laulettu ois, en kestänyt kiusaa niin kuin sotilas. Nyt olen mielenterveyspotilas. Hei, mahtavaa! Kiitos, kiitos Arttu Viskari, hienoa kun pääsit viihdyttää tähän iltaan ja pakko pistää tähän pieni lista teidän kaikista toiveista. Täällä on nimittäin toivottu, tuon alussa luettelemani listan lisäksi on jo nähtyjä haamoja, uusia haamoja, mutta tulossa muun muassa Nalle Vaaruus, Paavo Väyrynen, Reinikainen, Jallis, Pekka Vennamo, Jolle,
Harkimoa, Pasi Rautiainen, sitä on toivottu paljon lisää, on tulossa Veltto Virtanen, Andy, Presidentit, Antti Reiniä, Marisa Kirvesniemeä, Kimi Räikköstä, Tarja Halosta, Paavo Lipposta, Ensio Itkosta, Raimo Ilaskiveä, Remua, Salon Seijaa, Sami Kurosta, Tami Tammista, Palsanmäkeä, Harri Paanasta lisää. Voi sanoa, että on tulossa sisustamaan ihan uusiksi. Joo, Harri Paananen, se vie mennessään, se on mahtava haamo. Juha Sipilä, Paavoen Petäjä, Esko Hukkanen, Karpo, Esko Aho, Aku Louhimies, Pertti Salovaara, Mika Salo, Tarja Halonen, voi vitsi, M.A. Nummista on tulossa, Donald Trumpia. Ja niin edelleen. Ja sanottakoon vielä tuosta niin kuin tästä musatoiveista, mitä on toivottu. On ollut Ressu Redfordia, Kaija Koota, Kaija K. ilman muuta. Voi luvata, torstaina tulee Kaija K. Sen lupauksen mä teen nyt. Kaija K. siis torstaiksi. Ville Valo, J. Karjalaista, Tähkää, on Frederikkiä, Reetua pyydetty, Tuiskua, Kirkaa, Jarkko Aholaa, Cheekkiä, Paula Koivuniemeä lisää, Siltsua, Ozzy Osbornia, Juha Tapio, Pelle Miljoonaa, Tuomari Nurmio, Bono, Brian Johnsonia, Seppi Kumpulaista ja niin edelleen. Ihan mahtavaa listaa, ihan mahtavia hahmoja toivoneet ja näitä kaikkia tuutte kuulemaan seuraavien iltojen aikana. Moikka moi!